puuroa ja kuinka ollakaan. Hevoset kirlaa paikalle. Teillä on tänä vuonna selvästi ratsastajakin mukana. Ratsastatko niinku tuplahevosella? On kolmaskin hevonen. Älä unohta pontikkaa. Aivan, pontikka on taskussa. Mutta nyt haluaisin itse asiassa vaan kuulla, että viime vuonna se jäi hieman kesken, että vaan hirnuitte lähinnä ja sitten potkitte mua kasseille ja muutenkin vähän oli silleen niin kuin rodeo-meininki, niin kertokaa nyt, miksi ihmeessä te olette päätyneet tällaiseen joukkueen nimeen. Mikki on nyt vapaa. Pientä tarinaa villihevosista ja sitten voitte haluamoinen agilitin tai laukkanäytöksen tehdä. Tarina vaatisi itse asiassa laulamista, mutta mä luulen, että se on kaikkien edun mukaista, että me ei nyt lauleta. Mutta nyt mun täytyy tarkistaa, että oliko nämä ne kuninkuusravit? Ne nää juuri on, olette oikeassa paikassa. Trust me. Mut haluutsä nähdä, mitä mä oon opettanut Metukalle ja Patukalle? Ilman muuta. Ne on tosi taitavia, koulutettuja villihevosia. Tää pontikka ei osaa, pidä sä sitä. Mä pidän sitä. Haluatteko nähdä koulutettuja temppuja, hevostemppuja? No niin. Seiso yhdellä jalalla. Seiso kahdella jalalla. Seiso neljällä jalalla. Tee hevoskärrynpyörä. Mikeltäkää. Ja haluatko sä kokeilla, tottelisiko ne sua? Onko sulla mielessä joku temppu? On joo. Heitä sikaa nimisestä pelistä sellainen asento kuin tuplasian selkä, joka on siinä pelissä mahdoton, mutta miten villihevoset tekevät tupla hevosen selä? Hyvältä näyttää! Aivan loistava suoritus! Kiitoksia, Yli Hevonen!